Hyvin onnistuu nytten PK Prässi ja sieltä tulee Sevenius. Kääntää itselle oikean jalan auki ja vetää heti siitä etukulmasta pallon maaliin. PK Vantaa 1-0 johtoon ja peliäkään ei ole kauaa tässä keretty vielä pelata. Ottelun 4. minuutti ja hienosti kyllä nyt Sevenius siitä käänsi vasemmalta jalalta pallon oikealle. Ja tästä nähdään. Siitä niin loistavaan tuo kääntö, minkä hän tuossa vasemmalla jalalla kääntää tuohon oikealle jalalle. Silvola. Saarinen. Saarisen purku jää heikoksi. Onyfriä pudottaa Einoselle. Ja sitten todella koukaa ja mikä maali! HPS iskee kyllä sellaisen maalin tähän kohtaan. Ja kuka sen sieltä laittoi, mutta oli kyllä melkoinen. Onko se, ei lähdetä arvailemaan, vaan se taitaa olla numero 5, Helmi Vapola. Aivan käsittämätön suonen veto sitten tähän kohtaan. Siitä Vapola aisteli tilanteen oikein ja lähti toteuttamaan ja veto on ihan loistava. Sirene siirtää sinne ja nyt on taas se Topran paikka, tulee sieltä ja laittaa pallon maaliin. Kyllä näitä nyt identtisiä maaleja tulee Jenna Topralle, 3. peli ja 3. samanlainen maali perän jälkeen. Kun onnistuu tuoltahan laitanoususta laittamaan palloa verkkoon. Tässä vielä uusintana Sirene siirtää siihen vierelle. Ja Topra on siellä jo valmiina ja sijoittaa pallon varmasti alakulmaan. Nurmi. Ja nyt on sitten Sirein täydessä vauhdissa. Heikkilä iskee siihen kiinni. Jos se pääsisi katkoon, Sirein tyylikkäästi tulee siihen. Ja sitten on Kainulainen vielä siirtoa. Ja lopulta kuka se pallon laittaa maaliin. Ja siitä on peli on 2-0. Loppujen lopuksi se paikka tulee, josta se maali myös tehdään. Enää ei voi mitään, Ilves puolustus ja peli on 2-0 tässä kohtaa. Se, että se viimeinen terävyys sinne saataisiin, niin siinä kohtaa on ihan fiksua niitä vaihtoja tehdä, mutta siinä voi olla se vastapuoli, että jos se peli on kulkenut hyvin, niin että se menee entistäkin sekaisemmaksi. Kun sieltä sitten keskitystä tulee, menee ihan toiselle puolelle asti tuo Martikaisen pallo. Topra. Pää ja tulee sieltä aina paikkaan asti ja siinä on 3-0. Siinä on 3-0 maali. Ja tämä peli kyllä alkaa olemaan paketissa. Se olisi vaatinut sen, että Ilves noista omista tonteistaan se yksikin erinomainen hyökkäys olisi sen maalin tehnyt. Kainulainen viimeistelee ja 3-0 taululle. Ja nyt sitten olisi sitä highlights-kamaa mahdollisuus tässä laittaa palloa suoraan pömpeliin. Ja sinnehän se menee etukulmasta sisään ja peli on 4-0. Näin sitä hommaa laitetaan pakettiin sitten oikein huolella.
Ja tämä peli enää Ilveksellä ei ja kyllä sitä saumaa ole. Ja vapaa potkusta 4-0 nämä minuutteja ole tullut, vaan yleensä niitä loppuhetken nämä vaihtoja ollut. Nyt sitten vähän ehkä enemmän nää tässä kohtaa saa sitä vastuuta. Sireen lähtee sieltä purjehtimaan. Okei, siihen syöttöä siihen keskelle ja sitten mennään nurin. Ja sitten laitetaan palloa yläriman kautta pömpeliin. Jäätävä laukaus Emmi Sireniltä. Loistava nousu ja käy siitä myös kuittaamassa pelin 5-0. On nää kyllä tuo Tipsin peli kyllä luistaa erittäin hyvin. Emmi Siren kauden ensimmäinen osuma. Ei tule valmista tällä kertaa. Vauhtia joutuu jyväskyläläisjoukkue ottamaan alakerran kautta, kun Koronen tinttaa pelin yhteen nolla. Kauden 10. maali ruotsalaiskärjellä ja tulee kyllä halvalla tavalla. Ei siitä pääse yhtään minnekään. Ja jos vuosi sitten pelattiin täällä ja Åland United iski 5 minuutin kohdalla, niin nyt isketään tosiaan ottanut 4. peliminuutilla. Rauhallinen on myöskin kotijoukkueen prässi, jos tästä nyt prässistä voidaan ylipäätään puhua. Hartikainen erikoisella pomppuilla pallo vasemmalle kaistalle. Ja tästä avautuu jälleen puoli vahingossa vieras joukkueelle paikka. Loistava harhautus. Jälleen pieni on kolma ja pallo maaliin! Nyt riepatellaan vihreä paitaista kotijoukkuetta. Olipahan hieno veto, hieno haasto ja hieno on myöskin laukaus. 12 minuuttia Jyväskylässä on täynnä ja Åland United repii tällä hetkellä Jyväskylän pallokerhoa aivan riekaleiksi. Taavitsani jää siinä vähän statistiin ja junan lähettäjän rooliin. Niitä lähtee nyt sitten yhdellä vaihdolla tekemään Vesa Stenroos ja kierteinen pallo sinne maalille ja siellä se on! Melkoisen flipperin saattelemalla pallo ensimmäistä kertaa reppuun ja Jyväskylän pallokerho sen kavennusmaalin lopulta tästä taikinoi. Nahkaiseen paikkaan siirto, mutta näin sieltä vain tullaan väkisin Signe Arnan toimesta nosto keskelle. Hyvin siivaa kotijoukkueen puolustus. Pallo pysyy kuitenkin vielä vieras joukkueella. Nyt on Åland Unitedin paikka iskeä kolmannen kerran. Leskinen! Mikä veto! Dana Leskinen, ja nyt kannattaa katsella tätä maalia vielä uudemman kerran. On nimittäin sellainen moukku, että oksat pois. Åland United iskee kolmannen kerran, ja Dana Leskinen, nyt nauttikaa. Nyt ottakaa sellainen mukava asento sohvalla. Dana Leskinen, Aristonimo on kimpussa, ja Leskinen, mikä siirto jälleen sinne oikealle jalalle. Tehtaan takuu työskentelyä Anna Westerlundin jalasta. Nyt haetaan sitten pidempää palloa Korhoselle. Korhonen vastaa Torpo ja nyt on Korhonen irti ja tästäkin tulee ratkaisu lopullinen tähän peliin. Kyllä tulee! Maria Korhonen toinen maali tähän kamppailuun. Ja näin se on, että Leena Torpo. Nyt mennään niin sanotusti ohituskaistaa ohitse ja Maria Korhonen. Toinen maali tähän peliin. Åland United ratkaisee tämän pelin. 3 maalia, se on ehdottomasti kyllä pallokerholle liikaa, kun ottelua on se 25 minuuttia jäljellä. Ja tuosta nähdään, ei vain riitä, bensa. Emmi Lahtela nää blokista. Pallokulma lipulle, veto lähtee ja komea maali! Se on komea, komea on tämä säkkipeli yhteen 5. Ja nyt tulee kyllä rumat lukemat taululle, sen tietää jo nyt. Katsokaapa vielä, kulman jälkihöyryistä se tulee. Halekan nosto. Ja hieno on kyllä myöskin ne viimeistely.